Luen palmusunnuntain evankeliumin Johanneksen evankeliumin luvusta 12, jakeesta 1 jakeeseen 8. Nousemme kuuntelemaan Jumalan sanoja. 6 päivää ennen pääsiäistä Jeesus tuli Betaniaan, missä hänen kuolleesta herättämänsä Lasarus asui. Jeesukselle tarjottiin siellä ateria. Martta palveli vieraita ja Lasarus oli yksi Jeesuksen pöytäkumppaneista. Maria otti täyden pullon aitoa, hyvin kallista nardusöljyä, voiteli Jeesuksen jalat ja kuivasi ne hiuksillaan. Koko huone tuli täyteen voiteen tuoksua. Juudas Iskariot, joka oli Jeesuksen opetuslapsi ja josta sitten tuli hänen kavaltajansa, sanoi silloin: miksei tuota voidetta myyty 300 denaarista? Rahat olisi voitu antaa köyhille. Tätä hän ei kuitenkaan sanonut siksi, että olisi välittänyt köyhistä, vaan siksi, että oli varas. Yhteinen kukkaro oli hänen hallussaan, ja hän piti siihen pantuja rahoja ominaan. Jeesus sanoi Juudakselle: anna hänen olla, hän tekee tämän hautaamistani varten. Köyhät teillä on luonani aina, mutta minua teillä ei aina ole. Tämä on pyhä evankeliumi. Ylistys sinulle, Kristus. Ajattelen nuorta miestä, joka on syvästi rakastunut, rakastaa kihlattuaan. Ja hän ostaa kihlatulleen kalliin, arvokkaan korun. Tai nainen, joka on niin rakastunut ja hän ostaa arvokasta, kallista, josta tietää, että hänen rakastettunsa pitää ja ilahtuu suuresti. Eikä näihin olisi oikein varaa. Monenlaista menoa on. Ei kovin järkevää, mutta rakkaus ei aina mieti, mikä on järkevää, eikä sen pidäkään miettiä. Luin sunnuntain evankeliumin. Maria, Lasaruksen ja Martan sisar, otti täyden pullon nardusöljyä, kaatoi sen Jeesuksen jalkoihin, voiteli öljyllä jalat ja kuivasi ne hiuksillaan. Yleensä tätä öljyä käytettiin pieni määrä, joitakin tippoja, ja jo pieni määrä hoiti ihoa ja siitä tuli hyvä tuoksu. Mutta nyt Maria käytti koko täyden pullon. Ja öljyä meni niin paljon, että siitä olisi maksettu 300 denaria, niin Juudas arvioi öljyn arvon. Meidän rahassamme 300 denaria on noin 25 000 tai 30 000 euroa. Ja Juudas moitti Mariaa. Ei järkevää käyttää tuolla tavalla noin suuri summa. Olisi voitu myydä öljy ja auttaa köyhiä. Johannes tosin kertoi, ettei Juudas niinkään ajatellut köyhiä, vaan kukkaroa, joka oli hänen hallussaan ja jonka rahoja hän käytti kuin omiaan. Mutta toisaalta eihän se, mitä Maria teki, ollut niin järkevää. Mutta rakkaus tekee sellaista, mikä ei ole niin järkevää. Tarvitaan järkeä. Täytyy miettiä, mitä kannattaa ja mitä voi tehdä ja mitä ei. Mutta ehkä tällä Raamatun kohdalla meille sanotaan nyt: joskus rakkaus tekee, mikä ei ole järkevää. Älä moiti sitä, joka rakastaa, eikä se ole sitä järkevää niin. Juudas moitti, mutta Jeesus ei. Kumman tavalla me teemme? Jonkun usko tai Jumalan kiittäminen näyttää joskus kuin läikkyvän yli. Ja sitä, joka ei tunne ja toimi samalla tavalla, se voi harmittaa. Tai tuntuu, että eihän tämä nyt niin järkevää ole. Mutta jos se nousee rakkaudesta Jumalaan, rakkaudesta Jeesukseen,
emmehän tee Juudaksen, vaan Jeesuksen tavoin. Tai ehkä ei ole järkevää tehdä, mitä Jumala käskee tehdä, tai jättää tekemättä, mitä hän Raamatussa kieltää. Paljon järkevämpää olisi tehdä kuten muutkin ja toisin kuin Jumala sanoo, mutta rakkaus ei aina tee sitä, mikä on järkevää. Jeesus sanoi, että hänen rakastaminen on sitä, että noudattaa, mitä hän sanoo, mitä hän käskee tai mitä hän kieltää. Tai ajattelen tätä vasta 120 vuotta täyttynyttä Pyhän Sydämen kappelia. Kerrotaan, että kun kappelin suunnittelijat esittelivät suunnitelmansa silloisille evankeliumiyhdistyksen johtajille, johtajat katselivat toisiaan ja ilmeistä näki, että eihän meillä mitenkään ole varaa tällaiseen. Olimme ajatelleet ehkä puista ja paljon pienempää rukoushuonetta, eikä lasimaalauksia ja maalauksia seinissä ja katossa ja penkeissäkin. Tällaisen rakentaminen ei ole järkevää. Mutta he päättivät kuitenkin rakentaa. Ehkä rakkaudesta Jumalaan, hänelle ja hänen työlleen tällainen paikka. Hänelle näin hyvää, kaunista ja kallistakin. Ja rakkaudesta hänen omiaan seurakuntaa kohtaan. Heille ja meille hyvä paikka, jossa kokoontua ja joka puitteillaankin, seinillään, maalauksillaan puhuttelee. Hienoa, että tällainen paikka on meillä ja on ollut monilla ennen meitä. Eikä varmaan olisi, jos olisi ajateltu vain tai lähinnä sitä, mikä on järkevää. Mitä on ja pitäisi olla nyt se, että rakastamme, osoitamme rakkautta, eikä se ole niin järkevää. Nardusöljyä siis käytettiin yleensä joitakin tippoja, ja se riitti ihon hoitamiseen, ja siitä tuli hyvä tuoksu. Ja nyt sitä käytettiin koko pullo. Johannes kertoi koko huoneen, jossa oltiin, tulleen täyteen voiteen tuoksua. Paljon, runsaasti, saattaa tuntua, että liikaa. Se on usein Jumalan tapa toimia. Joku tutkii avaruutta, tai ei niin tutki, mutta katsoo sitä tai lukee siihen liittyvää. Miksi näin valtava avaruus? Etäisyydet kerrotaan tuhansissa valovuosissa, vuosissa, joita valo tekee matkaa vuoden aikana ja valo liikkuu valtavalla nopeudella. Ja miljoonia tähtiä, planeettoja ja valtavasti tällaisia kokonaisuuksia, jollainen meidän aurinkokuntamme ja linnunratamme on. Miksi Jumala olisi tehnyt näin paljon? Ei taida olla koko Jumalaa. Niin joku ajattelee. Mutta tämä on Jumalan tapa toimia paljon, runsaasti, valtavasti, niin paljon, että meistä tuntuu liikaa. Ja annetaan sen öljyn määrän ja Jumalan tavan toimia muistuttaa varsinkin tästä. Jumalan armo on suuri. Sitä on paljon, runsaasti, valtavasti, niin paljon, että meistä saattaa tuntua, että sitä on jo liikaa. Ehkä joskus meidän ihmisten rakkaus läikkyy kuin yli, ja Jumalan rakkaus, se läikkyy yli. Sitä on niin paljon. Eikä sitä kuitenkaan ole liikaa, me tarvitsemme sitä paljon. Me tarvitsemme anteeksi antamusta valtavasti. Jokainen meistä, eivät vain jotkut ihmiset, vaan jokainen, sinä ja minä.
onneksi Jumalan anteeksi antamusta on niin paljon, että meistä voi tuntua sitä olevan jo liikaa. Mutta ei ole liikaa, tarvitsemme sitä valtavasti. Raamattu sanoo, että Jeesus sovitti koko maailman synnin. Siis kaikki synnit, kaiken mahdollisen. Ja siksi Jeesuksen ristin takia Jumala itse kuoli meidän syntiemme sovituksena. Jumalan anteeksi antamusta on niin paljon kuin tarvitsemme sitä. Saan sanoa juuri sinulle. Sinun syntisi on annettu anteeksi, mitä ne ovatkin. Jeesuksen risti sovitti kaiken. Olet Jumalan lapsi. Hän on ottanut sinut omakseen jo silloin, kun sinut kastettiin. Jo silloin hänen suuri armonsa kohtasi sinut. Uskot tähän, luotat tähän ja omistat sen, mitä uskot. Tai jos sinua ei ole kastettu, tule puhumaan asiasta ja asia saadaan kyllä kuntoon. Niin paljon, niin valtavasti Jumalan armoa. Jeesus puolusti Mariaa, jota Juudas moitti, ja sanoi, että Maria voiteli hänen ruumiinsa hautaamista varten. Tapa oli, että kuolleen ruumis voideltiin öljyllä tai voiteella ennen hautaan laittamista. Ja nyt tämä tehtiin jo ennen kuolemaa. Jeesus tiesi, mitä hänelle tapahtuu muutaman päivän kuluttua. Hänet otetaan kiinni, tuomitaan, lyödään ristille ja hän kuolee. Öljyllä voitelu oli myös se, mitä tehtiin kuninkaille. Voideltiin öljyllä, kaadettiin öljyä varmaankin päähän, ja se oli merkki siitä, että tämä on Israelin kuningas, tai tästä tulee kuningas. Se, mitä Maria teki, kertoi myös tästä, Jeesus on kuningas. Hän on tällainen kuningas, hän suostuu siihen, että hänet otetaan kiinni, häntä pilkataan, tuomitaan, hänet surmataan. Hän suostui tähän meidän takiamme, näin hän toi meille pelastuksen. Silloin tietysti moni ajatteli, ettei tuollainen, jolle käy noin, voi olla kuningas. Ja sen jälkeen moni on sanonut, ettei ristiin naulittu voi olla se korkein, suurin, jolla on valta. Mutta hän on. Se korkein, suurin toimi juuri tuolla tavalla. Kärsi, suostui pilkattavaksi, kuoli ja niin pelasti meidät. Ja sitten hän nousi kuolleista. Voitti kaiken, kaikkein pahimmankin vihollisen, kuoleman. Ja nousi sinne, minne korkeimman kuninkaan kuuluukin nousta. Ja hänellä on valta taivaassa ja maan päällä. Jeesus on sellainen kuningas, että hän suostuu myös siihen, että hänen omansa eivät aina tai useinkaan voita. Ole suuria ja mahtavia, hurrattuja ja ihailtuja. Elämä ei ole helppoa, on murheita, sairauksia, vastoinkäymisiä. Näyttää, että toiset voittavat. Eikö ole hyvä tietää se, että Jeesus suostuu tähän, vaikka hän on suurin kuningas? Ei tarvitse ajatella, että koska minun elämässäni on vaikeuksia, enkä ole suuri ja vahva, ei tarvitse ajatella, että en varmaan olekaan sen suurimman kuninkaan oma. Olet hänen omansa, sinä joka olet kastettu hänen omakseen ja uskot häneen. Mutta hän suostuu siihen,
että hänen omansa joutuvat kokemaan vaikeuksia, heikkoutta, sairautta, uskon puutetta, joskus pilkkaakin ja paljon muuta. Niin on tässä elämässä ja tämän elämän jälkeen hän vie omansa sinne, minne hän on jo mennyt. Jumalan luo, sinne, missä on niin toisenlaista kuin täällä. Huomenna tai tänään alkaa hiljainen viikko. Miten olet ajatellut viettää hiljaista viikkoa? On ja saa olla muutakin, mutta voisimmeko tällä viikolla laittaa sitä muuta, kaikkea muuta sivuun ja syventyä uskomme kaikkein keskeisimpiin asioihin? Jeesus kulkee kohti ristiä ja sitten ristin tapahtumat ja tyhjä hauta. Lue, mitä Raamattu kertoo näistä. Voisimmeko tehdä tämän? Lue maanantaina Matteuksen evankeliumista, tiistaina Markuksen, keskiviikkona Luukkaan ja torstaina Johanneksen evankeliumista 3 viimeistä lukua. Ja niissä kerrotaan näistä tapahtumista. 4 päivänä kunakin yhden evankeliumikirjan 3 viimeistä lukua. Kuuntele hiljaisella viikolla, mitä Raamattu kertoo näistä. Hyvä tapa kuunnella on lähteä hiljaisen viikon Jumalan palveluksiin, tänne kappeliin tai muualle, tai avata netti tai radio ja kuunnella, mitä Raamattu kertoo. Täällä kappelissa hiljaisella viikolla maanantaina, tiistaina ja keskiviikkona joka ilta on iltakirkko. Ja torstaina, iltana, jona Jeesus asetti ehtoollisen, vietämme mekin ehtoollista. Ja perjantaina kumarrumme Jeesuksen ristin edessä ja ihmettelemme hänen rakkauttaan. Jeesus käski seurata häntä. Se tarkoittaa muutakin ja myös sitä, että seuraamme hänen matkaansa ristille. Teemmehän niin. Muu vähemmälle hiljaisella viikolla ja tämä tärkeimmäksi. Mitä Jeesus tekee, mihin hän suostuu, mitä hänelle tapahtuu, miten hän tekee tämän kaiken. Meidän hyväksemme, jotta me pelastumme.